Hopla. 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 Ipla. Ipla. Ja hopla. Vitsin suitset, kun nää ei koskaan pysy tässä ihmeen nupissa. Mikäli ikinä nuppi onkaan. Joudun aina pitää tästä kiinni tää nuppi. Ja älkää ihmetelkö, tän laadun tuottaa YouTube. Tän laatu on kiitos YouTuben. Mä vihaan tätä maailmaa ja mä en halua tunnille. Hei, koska mä en halua tunnille, mä keksin. Tiputetaan ratsastaja. Kaikki hevoset kuulolle. Tänään tiputetaan ratsastaja. Ja en varmaan tiputa millään. Cash, sun on pakko. En mäkään tiputa mitään. No en kyllä minäkään. Mä en kyllä tiputa muuna. Onks mun ihan pakko on? Mä en halua. Pakko tiputtaa ketään. No ei sitten, totta kaikki ihan tylsiä. Ei vaan me kaikki ollaan vaan fiksuja. No, Teemu tulee sieltä. No niin, sit voidaan tulla tätä estettä. Menkääs jonoon. No, miksi meidän tarvitsee olla edes jonossa? En mä tiedä. No tulkaa nyt ihan sama kuka ensin. No mennään me. Miksi otat päästä kiinni? En mä tiedä. Noniin. Esto. No niin, sit nostetaan. Tuo este ei pysy. Bräh. Tjum. Niin. Väistä! Bräh. No niin, sä häipy sinne. Mä en tiedä miksi. Taas otat päästä kiinni. En mä tiedä. Se on jotenkin helpompaa. Milla on vinossa? Milla on yhtä vinossa? Hutsa! No Milla on varmaan vinossa. Miksi toi este tippu, mutta Sofia ei? Teemu, nosta toi este. No joo, mä nostan. Itse asiassa ei sun Teemu edes tarvitse nostaa sitä estettä, kun sun pitää nostaa sitä korkeutta. Ai joo. No niin, sitten te kaksi tuutte. Ei kai Sofia sattunut. No ei sattunut. No hyvä. No niin, tuhoton prinssin vielä joku päivä. Kaikki pois mut tieltä. Mä vihaan kaikkia. Mä haluan vain nukkua. Lopetan tän tunnen nyt! Mulle riittää! Eiks toi prinssi just äsken sanonut, että se haluu tehdä jotain, että se haluu vaan nukkua? Anteeksi. No jatketaan silti tuntia. Mun ääni vaihtelee täällä. Mä oon Teemu. Selvä. Ja mun ääni vaihtelee. No niin, Teemu, voidaan vaan jatkaa! Voidaan! Kato, Minna tuolla. Ei Minna mitään satuloita tarvitse. Joo, ei. No niin, sit Keijonen. Jonkun olisi kai pitänyt ottaa prinssiltä nämä varusteet pois. Ja tämmöisen sä et sitten... Mitä tässä maailmassa nyt oikein tapahtuu? Ja moido. Anteeksi, niin mitä hittoa täällä tapahtuu? Joo, mulle riittää. Joo, ei, sori toi Tätä. ruma sana, mutta... Tomme! Selästä. Ui! Yritän tulla selästä pois.
Kaikki tippuu tällä tunnilla. Kaikki vaan tippuu täällä, paitsi Keijuno oli ainoa, joka ei tippu. Tumma. Nyt kaikki tippuu. Siis katsotaan tätä, tää koko paikka on ihan sekaisin. Siis kuvataan meillä. Ei mun luona koskaan. Ei näytäkään sitten yhtikäs. Mitä? Miltä teidän huone näyttää? Tästä house tour. Joo. Tästä videosta muuttukin vähän eri video nyt. Joo, tää on Nyt tästä tuli house tour. Plus, että me jatketaan vielä tätä leikkiä. Mutta moi, mä oon täällä. Jos Joo. mä olen Mä voisin kuvata. Joo, ja mä oon pahoillani siinä mielessä, että te ketkä seuraatte hevoset on alaviiva B. Me saavutaan täältä näin. Tässä on meidän ulko-ovi. Siinä on väliovi. Siinä on jotain lasia. Näitä mun ratsastuskamppeet, mitkä on siinä. Joo. Siinä on ratsastuskamppeita. Eli mun. No. Siinä on kypärä. Joo, toi tyyppikin aikoo Tänne ehkä aloittaa päästään ratsastuksen. naulakkoon. Masa. Sä Sitten no, Miksi täältä mä- löytyy Miksi keittiö. mä koko ajan hoet tota hittosanaa? Masa, tän. Täällä on meidän jääkaappi. No niin, sä näyt kuule YouTubessa. Kattokaa, näytä. Meillä on tämmönen kissa täällä. Se on musta kissa ja siellä on meidän koira. Masipati. Ja hän on Masa. Masi is the cute. Ja siellä on Toffe. Mutta jatketaan tätä house-touria. Tänne mennään vessaan. Äiti ei ole siivonnut tätä pitkään aikaa. Niin kuin ei koko tätä. Okei, joo, moida. Okei, moida. Siellä takana, täällä takana on minä. Täällä on Kaljaa, Mika. kaljaa, kaljaa, kaljaa. Täällä minä olen. Kaljaa, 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 kaljaa. Kaljaa, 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 kaljaa. Ei ollaan siis vasta Kaljaa, 10 kaljaa, vuotta. kaljaa, kaljaa, Pari, kaljaa, joo, kaljaa, että saa. Kaljaa, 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 Siellä on kaljaa, meidän kaljaa, työ. kaljaa. Kaljaa, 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 kaljaa. Sitten päästään sohvaan. Ja tässä on hänen koe. Joo, mun matikan koe. Siinä on mun matikan kokeen tulos. Itse asiassa me ollaan siis samassa matikkaryhmässä 4 ryhmästä. Toi oli koko matikkaryhmän paras tulos. Oli oikeesti. Siinä on meidän sotkunen pöytä. Mä en tiedä mitä tahroja nämä ovat ja mä en tiedä mitä tuolla on. Tuolla kumotaalle taalee. Sitten I'm the here! joo, huomattu. Sitten on meidän telkkari. Klassikko. Siellä on telkkari, sitten mennään mun huoneeseen. Sitten täällä on Space-leikit. Jotka suurin osa on mun tavaroita. Joo. Mutta esim. Tuo on minun, tuo on minun, tuo on sun. Siinä on minun. Täällä on kans mun tavaroita. Joo, mähän sanoin, että suurin osa on. Tuollakin on mun. Ei, että kaikki on mun. Sitten mennään meidän keittiöön. Siis tämä ei ole aito. Vaikka siltä se ehkä näyttää. Sitten on meillä leikkiuuni. Siellä on jotain. Sitten on tämä. Ihmeen homma. Joo. Ja tää videoon ei sit tarvitse tulla kommentoimaan yhtään mitään turhaa. Esimerkiksi sitä, että teidän koti on tosi sotkunen ja ruma ja silleen, sitä mä en salli sitä mun kanavalla. Onko selvää? Itse asiassa kummallakaan kanavalla. Itse asiassa mullakaan, totta. Mutta mä en salli sitä, joten please stop it. Ja moi, mä en tarvitse kaljaa. Kaljaa. Joo, sen verran voin todeta jo, että Kaljaa. siinä on mun pikkuveliön sänky. Ja siellä on meikäläisen sänky. Siellä on pehmoja. Mä oon siis pehmohamsteraaja. Mä oon pehmohamsteraaja. Täällä on mun Kaljaa. rahasäästöt.
Kaljaa, Miettikää, tässä on mun rahat. kaljaa. Tässä on mun kaikki rahat. Kaljaa. Mitä tässä on? 85 senttiä. Wow, Lilja, wow. Ehkä käydään tällä ostajia pehmyt. Ei, mut eikö sulla riitä vaan yhteen? Ehkä käy nostaa. Sitten siellä on jotain Huitsin Nevadaa. Tiesittekö te muuten? Sotkunen halue. Niin. Ja sitten mennään yhteen. Mä en tiedä kuvaanko mä sitä tallimaideita koskaan, mutta ehkä mä joskus sen. Minä tuun kuvaa sitä tallimaideita varmaan. Ehkä joskus, mut... Ja siitä videosta tulisi kyllä joku tunnin mittainen. Mut siinä pitää olla tosi tarkka, että niinku... Niin. Siellä on joululahjoja. Mä en tiedä siis mitä siellä on. Joululahjoja! Mä en halua katsoa sinne. Mun Tuossa Tokmanin kassissa. Mun joululahjaa siellä. Ei sun joululahja oo siellä. No ei ookaan, kun te ette koskaan anna mulle joululahjaa. Paitsi tänä vuonna. Ai niin, sä annat mulle joululahjaa. Se poikkeusjoululahja. Samoin multa. Ja sitten, mä en edes tiedä mitä meillä on jääpakastimessa. Mä näytin jo jääkaapin, niin miksi mä en näyttäisi pakastinta? Joo, täällä ei varmaan yhtään. Hello. Kyllä täällä näkyy jotain. Siinä on pizzalaatikko. Masi, tuu tänne. Ei olla siis 200 tilattu pizzaa. Kitkää. Kitkää. Tiesittekö te sitä, että kissat lentää? Katsokaa. Joo, kissat lentää nykyään. Silloin varmaan nälkä. Niin, ei järsytetä sitä. Ja sitten mennään tänne kylmyyn osanteen. Hyvin. Meidän partsille. Pitäis varmaan joskus itekin tässä house tour sitten Huitsin Meillä on 2 ovea parvekkeelle. Hyvin. Tiesittekö te, että meillä on talvi? Nyt on kuulkaas talvi. Ja siellä on maisemia. Mä en sano, että näytä kunnolla tosta ikkunasta. Joo. Hyvin tää on kylmä. Meillä on siis betonia parvekkeella, joten on muuten ihan jäässä tää lattia. Siis ei liukkaasti jäässä, vaan mä en kerro osoitetta, koska mä en halua, että te tuutte piilottaa mun ovikelloa. Hyvin tää on jääkylmää tää lattia. Asun siis kerrostalossa. Samoin enkä mäkään voi kertoa omaa osoitetta, koska mä en halua, että... Niin. Elikkäs. Juup. Mitä ihmettä? Lilja Arju Sirius. Kuvaa tänne päin. Hilma Tanssi! Eiku... Miksi mä sanoin sen nimen? Älkää kysykö kuka on Hilma, se on yksi meidän kaveri. Joo, älkää kysykö. Älkää kysykö. Lilja on just crazy. It's not crazy, it's party! It's crazy, it's party, ta. Ja kohta se tulee tänne. It's crazy, it's party, ta. It's crazy, it's party, ta. Katsojille jotain annettavaa. Niin meillä on noi tuolla. Lytikspaperi. Mulla on myös teille annettava yksi asia. Tykätkää tästä videosta ja tilatkaa kanava, joko. Koska I love you, seuraajat. I love it you. Mä rakastan teitä seuraajia. Jos te seuraisitte tätä kanavaa, niin mä olisin hyvin onnellinen. Jos tällä kanavalla saadaan 1000 tilaajaa, niin tulee ehkä joskus, jos tällä kanavalla tulee 1000 tilaajaa, niin mä menen avantoon uimaan. Oikeasti. Joo. Lupaatko? Lupaan, että jos tälle kanavalle tulee 1000 tilaajaa, mä menen uimaan. Avantoon. Joo, ja nyt tulee se hetki, kun Lille menee uimaan. Eikä toi edes toiminut. Oispa toiminut. Mitä on Lillen koska? Kirjoja. Kiva.
It's crazy. It's party. It's crazy. It's party. Nyt kasvaa aivan täynnä. Hilvatanssi. Hilvatanssi. Alkaisiko tää videolla? Tässä noin. Joo, kattokaa, hilvatanssi. Mut siis joo. Moido. Tää videolla on ihan sekas. Ootas. Moido.